näkynyt paremmin, mutta ei siitä kymmistä 10 pisteitä saa. Mitäpä sä nyt ei videokuvaajalle tekisi? Älä Ismailla runno sinne, sua kato irti jo muutenkin sieltä. Ihan jännittää tuntuu. Aina tätä henkilöä saa. Taas ollaan järjestämään Risto ja Ismo rannassa. Tommoselle mä menin häviämään. Ei pitänyt katsoa taustapeiliä, mä katoin ja... Joo, mutta siellä on vähän lämpöä tänne näin. Lämpöä kioskiin, niin kyllähän se tästä. Näitähän sattuu aina silloin tällä. Eikä se enää mitään voi. Kai me valitaan Henkka ensi vuodeksi huvimestariksi. Kyllä. Muistatko sä Henkka? Joo, se siivoaa. Katsotko sulle? Toinen pystyy säännä pentti. Nää tuotteet on... Onko se? Antaa sen käydä vähän.